ei ole tarpeeksi hommaa vielä, niin otin toisen projektin tähän kotaprojektin lisäksi. Sieltä terassista tuli aika paljon lauttaa, niin ajattelin tähän talon terassi kylkeen rakentaa tämmöisen kukkalaatikon, istutuslaatikon. Ja tää tuli aika lailla nollabudjetilla. Kaikki puutavara tuli sieltä kodan terassista ja ruuvit totta kai kanssa. Sitten tonne välille tein tommoset tukiraudat. Nekin löytyi omasta takkaa. Laitoin sitä varten, että ei pääsisi etureuna pullistumaan, vaan säilyttäisi rakennelma hyvin muotosa. Sitten löytyi tuommoista vanhaa paksua pressua, mistä sain tehtyä tuonne sisälle muovitukset, että ei tarvi laittaa multaa suoraan puuta vasten. Että säilyisi rakennelma vähän parempana pitkä aikaa. Tämmönen reilu 5-metrinen rakennus syö aika paljon multaa, jos sen täyttää ihan pohjalta asti pelkällä mullalla. Ja tarkoitus olisi kuitenkin tehdä tää aika lailla pienellä budjetilla, niin mulla on tuolla omassa ryteikössä lahoja kantoja ja sitten semmoista risua, niin tarkoitus olisi tää pohja täyttää niille ja sitten vasta pinnalle laittaa vähän ohuempi kerros multaa. Toki ihan rahansäästösyistä, mutta ajatuksena olisi, että ne puut lahotessa luovuttaa ravinteita multaa ja mahdollisesti hyödyttää myös niitä kasveja, mitä tähän päätyy sit istuttamaan. Joo, ruvetaanhan hommiin. Siitäpä nostellaan puuta kottikärrin kyyttiin. Mulla on ollut pitkä aikaa täällä tontin nurkassa tommosia laho- ja männynpätkiä. Kaikki muut kepit on poltettu jo aikoja sitten, mutta onneksi säästin nämä. Tuli näköjään käyttöön. Seuraavaksi ruvetaankin asettelemaan jo puuta laatikon pohjalle. Kaikkiaan toin 4 kuormallista noita puunpätkiä tuonne. Sitä oli lahonnutta puuta sen verran, että risuja ei tarvinnut kerätä sen lisäksi, vaan saa laatikon aika lailla täytteen nuista. Tietenkään ihan täyteen laitellut, vaan jätin sen verran tilaa, että sopii vielä multaa laitella tuohon päälle. Täältä saapuu multakuorma numero 3, jos tuota nyt mullaksi voi sanoa. Se on meidän perunamaalta otettua maata ja se on aika lailla hiekkasta maapohjaa, eli sitä nostelin tuonne 5-6 kuormallista melkein täytteen. Pintaan jätin toki semmosen varaa, että siihen saa laitettua vähän oikeata multaa, kasvaa kasvit paremmin. Ja siinä pidetään evästauko ja koirien tervehtimistauko. Tuosta silitellään koirat loppuun ja viimeistellään eväät, niin päästään jatkamaan hommia. Tässä meni sen aikaa, että mäpä pistän videon pyörimään pikkusta nopeampaan, niin saan sit näytettyä lopputuloksen kohtupuoliin.
Ja siinäpä olisi lopputulos. Pinta on jätetty vielä pikkusen tilaa, että saa se oikein mullan laitettua ja sit vaan otellaan lämpimiä kelejä, että pääsee istuttamaan. Ja eihän se urakka olisi mistään kotoisin ilman pieniä teknisiä ongelmia. Mikrofonista loppui akku tässä kohtaa. Sen tarkemmin en muista, että mitä puhuin, mutta tuskin se ihmeellisempiä kuin sen, että vielä on vähän mietinnässä, että mitä tähän istutellaan. Mutta ei kai siinä. Nyt kun on sivuprojekti tehty, niin voitaisiin jatkaa niitä hommia, mitä olisi pitänyt tehdä koko tämäkin aika.